Finavian tavoitteena on lentoasemien turvallinen toiminta sekä sujuva lentoliikenne, jonka vaikutukset ympäristölle olisivat mahdollisimman vähäiset. Haluamme olla mahdollisimman hyvä naapuri. Lentokoneiden liikkumisesta syntyy melua. Yksi tärkeimmistä melunhallinnan keinoista on jatkuvan liuun menetelmä. Se on lentokoneiden laskeutumistapa, joka vähentää meluhaittoja ja päästöjä. Jatkuvan liuun menetelmä on tehokas verrattuna vanhaan asteittaiseen lähestymismenetelmään. Tätä on kehitetty viimeisen 10 vuoden ajan. Se on tosi hienoa, että näin yksinkertaisella asialla voidaan vähentää polttoainekulutusta ja melua. Perinteisesti lentokone laskeutuu portaittain kohti kiitotietä. Portaittain laskeutuessa kone käy vaakalennossa ennen loppuliukua ja lentokoneen melu kovenee muun muassa siipien laipoista ja laskutelineistä sekä moottoreista syntyvän melun vuoksi. Lisäksi vaakalento vaatii moottoreilta suuremmat tehoasetukset, mikä lisää polttoaineen kulutusta. Jatkuva liuku on sitä, että lentokoneen lentoreitti ja lentoprofiili suunnitellaan niin, ettei tarvetta vaakalentovaiheelle ole ennen loppuliukua. Jatkuvan liuun lähestymisiä tehdään aina kun se on mahdollista. Se säästää polttoainetta, se tuottaa vähemmän päästöjä ja ennen kaikkea vähemmän melua, eli lähiseudun asukkaat tykkää tästä. Jatkuvan liuun menetelmän avulla moottoreiden tehon käyttö ja lentokoneen hidastuminen on optimoitu niin, että melu sekä polttoaineen kulutus vähenevät. Meluun lentomenetelmällä on suuri vaikutus ennen loppuliukua, eli kauempana kuin 10 kilometriä kiitotiestä. Finavian lennonjohdolla ja lentoyhtiöllä on pitkään jatkunut hyvä yhteistyö. Se on avain jatkuvan liuun lähestymisen menestyksekkäälle toteuttamiselle. Menetelmä säästää lähestymisvaiheessa päästöjä 10–30% ja samalla vähentää myös melua kiitoteiden suunnissa. Finavian tavoitteena on, että lentokonemelun piirissä asuu mahdollisimman vähän ihmisiä. Tämän vuoksi haluamme tehdä parhaamme, että lentokoneet voisivat lentää melun kannalta optimaalisella tavalla. Helsinki-Vantaan ympäristöluvassa on esitetty tavoitteet jatkuvan liuun menetelmän käyttämiseen. Päiväaikaan tavoitteena on, että 70% lennoista laskeuduttaisiin jatkuvalla liuulla ja yöaikaan 80%. Tavoitetta lähestytään koko ajan. Tällä hetkellä päiväajan keskiarvo on 65% ja yöajan 68%. Finavia tekee tiivistä yhteistyötä lentoyhtiöiden kanssa jatkuvan liuun lähestymisten lisäämiseksi.